Suomi aloittaa siis kokoonpanollaan 15, Ruutu 9, Koivu 50, Aaltonen 28, Salmela ja 18 Lepistö, ja Saksa vuorostaan vierittää areenalle 24 Andre Rankkeelle, 18 Kai Hospel, 16 Mihal Wolf, ja siinä ensimmäinen suomalaistilanne ja ensimmäinen maali. Saman tien ensimmäinen maali tulee, kun 13 sekuntia on ottelua pelattu. Siellä on Juha-Matti Aaltonen maalilla, ja siinä vielä Saksa pyristelee ensimmäistä vaihtoa, niin Suomi pistää 13 sekunnissa kiekon ohi Dennis Endrasin. Olipas myrskyisä alku tälle ottelulle. Kiekko viedään Saksan alueelle, ja Juha-Matti Aaltonen menee sinne maalin edustalle. Mikko Koivu nopeasti kiekko sisään. Koivu painaa perään, Aaltonen tulee sieltä, ja siinä on nyt sitten saksalaispuolustaja kyllä, joka todellisuudessa iskee kiekon itse vielä kaiken lisäksi häkkiin. Tuomo Ruudun leija sinne maalin eteen, Koivu ei siihen yllä, vaan sieltä tulee todella saksalaispuolustaja Robert toisella puolella puolustamassa Justin Grüger. Hänkin pelasi viime kaudella vielä yliopistokiekkoa Konin yliopistossa, nykyisin Sveitsin pääsarjassa Bernissä pelaava pelaaja. Siihen vaarallinen tilanne, ja saksalaistilanne on, ja maali tulee. Saksa iskee maalin. Tällä tavalla se lähtee sieltä. Nopea, terävä isku tulee Saksalta, ja tasoitusmaali tulee myöskin Andre Rankkel maalin tekijänä. Lassila torjuu eteensä, ja siitä Saksa iskee maalin. Sieltä olisi myöskin tullut rangaistus, mutta sitä ei tarvitse nyt panna toimeen, koska ajassa 14.45 Andre Rankkel maalin tekijänä. Näissä Saksa on ollut vaarallinen. Korbinien Holzer, katsotaan sitten, miten se lähtee syntymään. Salmela ei saa kiekkoon otetta. Laukaus tulee, ja siinä nyt sitten se pomppaa juuri Lassilan suojuksesta suoraan käytännössä Rankkelin lapaan. Ja niinpä siinä ei Suomen puolustus ennätä tehdä yhtään mitään, vaan vaikka siinä roikkuu Lepistö sen kuin kerkeä, niin Rankkel iskettäisiin nyt sitten, ja mielellään niin, että Saksakin rangaistuksen saisi, koska nyt Suomen pitää saada samanlainen peli ilme kuin ottelun ensimmäisessä erässä. Tässä erässä on Endrasille tullut vain yksi torjunta, kun niitä on tullut 50 Teemu Lassilalle, ja siitä niitä koko ajan tuntuu tulevan lisää. Nyt siellä seisoskellaan kyllä pahasti, ja se seisoskelu tietää Saksalle 2-1 johtomaalia. Felix Schütz maalilla, siellä suomalaispuolustajat, siellä on parikin mailaa, siinä Sami Lepistön mailla lennähtää ainakin pois, ja Saksa lyö nyt sitten myrkkyä pesään oikein olan takaa. Felix Schütz tekee kolmannen maalinsa 26-28. Hän on siellä maalin edessä. Oikeastaan siinä se tulee uudelleen. Suomalaiset huiskivat kiekkoa. Sitten Filippo Gulla toimittaa sen. Siinä on kaksi suomalaispelaajaa saksalaispelaajan ympäröimänä. Kumpikaan ei pidä saksalaispelaajan mailaa. Ja niinpä Felix Schütz pääsee siitä lyömään näin. Siinä on Jarkko Immonen ja Anssi Salmela aivan paraati paikallansa. Nikolai Kotsch, Kevin Lavely puolustaja parina. Ja sitten Hospelt jälleen. Saksa tulee nopeilla terävillä sisään, ja aivan hirveää. Kai Hospeltin veto menee sisään ja yllättää kyllä täydellisesti Teemu Lassilan. Ja tällaisia maaleja tietysti ei voi näissä peleissä tulla. Saksa 3-1 johtoon, Kai Hospelt 27-32, Hospeltin avausmaali tässä turnauksessa, ja katsokaa mistä se tulee. Kyllä se kimmoketta ottaa siinä Granlundin mailasta, se on selvä asia, mutta siitä huolimatta, niin vaikka siinä vauhti hidastuukin, niin huh sentään. Ja Uwe Krupp siellä myöskin hymyilee ja katselee Kai Hospeltin kanssa, että antakaa mennä vain, kun näköjään homma toimii. Suomi ottaa siis aika lisän. Ainoastaan minuutti ja 4 sekuntia edellisestä maalista. Kai Hospelt 3-1. Syöttäjä Nikolai Kotsch. Tässä tulee ensin tämä maali, ja niin kuin sanottu, kun toiselta puolustajalta Sami Lepistö on mailla ties missä, niin siellä on Jarkko Immonen puolustamassa. Sitten tulee tämä seuraava. Se osuu Granlundin mailaan, muuttaa aavistuksen verran siitä suuntaa ja painuu sitten Teemu Lassilan selän taakse. Jälleen Puistola maalin taakse. Granlund ei kiekkoon pääse, mutta ei Saksakaan saa yhtään nyt rakennettua minkäänlaista hyökkäystä. Granlund, Immonen odottaa siinä, Granlund käästää maalin eteen, ja siellä on nyt sitten Janne Pesonen. Nyt menee kiekko sitten vihdoin ja viimein maaliin, ja kyllä se työvoittokin joskus tulee, ja Granlund järjestää, ja Kaasanin Janne Pesonen rynnistää maalin eteen.
ja tuo Suomen maalin päähän. Erittäin tärkeä maali Suomelle. 31-39 peliä käyty ja Mikael Granlund maalin takana. Sinne toimitetaan kiekkoa koko ajan, niin kuin tässäkin rännikiekko. Ja Granlund jälleen taiturimaisesti, ei mitään muuta kuin kiekko maalille. Ja nyt siellä on sitten Janne Pesonen Felix Schützin edessä ja kiekko maaliin vielä kerran. Se pomppaa kypärästä maaliin. Kyllä Suomella on onneakin nyt mukana, mutta sama se on, kun nyt jostain menee 3-2. Maalin johto. Sitten Pesonen ja Pesosta vedetään suoraan päin näköä. Suomi ottaa Lassila pois maaliltaan ja sitten päästään vielä pelaamaan kuulla viitta vastaan. Katsotaan tämä tilanne ensin. Luopuuko Suomi nopeasti kiekosta vai pyritäänkö pelaamaan alueelle sisään? Mennään sisään saman tien ja mennään ja tehdään maali. Näinhän se pitää ollakin. Loistava ilmiömäinen syöttö Janne Pesoselta maalin kulmalle Jarkko Immoselle. Ja siellä lepää niin, että tarina kuuluu. Ja Suomi on tasoittanut ottelun 3-3. Janne Jarkko Immoselta ilmiömäinen nousu. Ja Janne Pesonen antaa aivan tyhjään paikkaan. Kerta kaikkiaan hieno hyökkäys. Ja siitä Suomi tasoittaa ansiosta ottelun 3-3. 38-07 ja katsokaa, siinä tämä Pesosen loukkaantuminen ja kaveri käy tarjoilemassa vielä sitten samaan rytäkkään tämän passin ja seuratkaa vielä millainen passi sieltä tulee. Katsokaa mistä hiipii Jarkko Immonen ja mikä on Pesosen syöttö. Aivan maagisen hieno syöttö ja Immonen tyhjää ja viimein Patrick Reimer laidasta sisään. Ja nyt ei mitään, älkää nyt peruuttako enempää! Älkää nyt peruuttako enempää, ei voi olla totta, ei voi olla totta. 58 sekuntia peliaikaa jäljellä ja laukaus kun laukaus uppoaa nyt Suomen verkkoon. Ei muuta voi sanoa. Edellinen kuti taisi tulla silloin, kun Kai Hospelt teki maalin 7.32 ajassa. Siitä on 12 minuuttia käytetty ja Patrick Reimer lataa sieltä noin. Suomi peruuttaa, mutta ei. Tällä tavalla tämä homma ei tietysti toimi. Ei mitenkään. Varmasti tietysti keskustelu ja spekulaatio lisääntyy sen suhteen, että joko pitäisi Petri Vehanen heittää häkkiin. Mies, joka pelasi tsekkiottelussa hienon pelin. Teemu Lassila valittiin tähän otteluun ja ei voi mitään. Lassila on 28-vuotiaan maalivahdin. Tämä ottelu ei mennyt puikkoihin. Siitä ei pääse yhtään peliaikaan. Isketään pöytään. Sitten Pesonen nopeasti ruudulle. Koivu lähtee vaihtoon. Ruutu on neljän pelaajan ympäröimänä. Siellä vie kuitenkin kiekon väellä ja voimalla Saksan alueelle. Ja sitten vain syöttötilaa hakee sieltä poikittaissyöttö maalin eteen. Ja Ruutu lyö kiekon maaliin. On sitä kerrankin tuuria matkassa, kun Tuomo Ruutu lyö kiekon maaliin. Hän on neljä saksalaispelaajan ympäröimänä siellä. Ja yllättää Denis Endrasin, kun 5.48 ottelun kolmatta erää on jäljellä. Nyt oli onnea matkassa Tuomo Ruutu. Toimittaa sadan mukaisesti kiekon maalille. 5.12 ja Suomi tasoittaa ottelun 4-4. Olipa makoisa maali. 4-5 saksalaispelaajan ympäröimänä siellä Ruutu päättää kokeilla ja yllättää Denis Endrasin. Tekee tässä ottelussa toisen maalissa. Katsotaan nyt kenestä se oikein lopulta pomppaa sinne. Siinä on jälleen oi se, että tämä on juuri sitä, mitä Esa Tikkanen kyselee aina. Että hän toivoisi, että ratkaisuvaali menisi Wayne Gretzkin takapuolesta häkkiin. Nyt se menee sitten Denis Endrasin takapuolesta. Sitten onnistumisia. Erinomainen ratkaisu Latvia-ottelussa. Suora veto silloin, mutta niin kuin sieltä studiosta jo todettiin, nyt on ihan toisen tason maalivahti maalilla, koska silloin oli Masalskis. Nyt on Denis Endras. Sitten Jarkko Immonen tulee sieltä ja katsotaan, mikä on Jarkon ratkaisu. Ratkaisu on se, että kiekko on Endrasin suojuksissa. Sinne se taitaa jäädä niin kuin jääkin. Sieltä yritti puikoista pistää Immonen sisään. Ja se oli ensimmäinen suomalaisyritys ja siitä miinus pöytäkirjaan. Ja muistetaan se, että ensin siis kolme vetäjää ja sitten se on kerrasta poikki, kuin entisellä tytöllä sanon suoraan sen. Saksan aloittaja Patrick Reimer. Petri Vehanen häkissä. Katsotaan millä tavalla Vehanen tästä selviää. Reimer vetää komeasti yläkulmaan. Tulinen kuti. Komea ratkaisu Reimerilta. Saksalle 1-0.
ei mitään mahdollisuutta jättänyt Vehaselle, vaan katsokaa saksalaisen upea veto aivan sinne yläkulmaan. Pieni harhautusliike ja sitten räpylä käden puolelle, kun Vehanen on polvillaan. Ja sitten on Mikko Koivu. Mikko onnistui Latviaa vastaan. Nyt tarvitaan ehdottomasti onnistumista, koska muuten menee vähän liian tiukaksi. Koivulla kova vauhti. Endras tulee myöskin maaliltaan vähän vastaan. Ja Koivu harhauttaa ja kiekko kimpoaa sinne maaliin. Endrasi Mailakin siinä on vähän mukana, mutta onnea pitää olla mukana tässä pelissä. Nyt sitä oli mukana sen verran, että kiekko pomppaa sinne torjunnasta. Mikko tulee sieltä, Endras tulee mailoin siihen väliin näin. Ja sitten se pomppaa ja kyllä se pomppaa Mikon hienosta seuraamisesta maaliin saakka. Mikko onnistuu. Peli on 1-1 rankkareissa ja seuraava saksalaisvetäjä. Nyt pitää sitten Vehanen alkaa koppi tarttua. Kai Hospelt, mikä on hänen ratkaisunsa? Tuleeko myöskin suora veto Hospeltilta? Tulee, mutta Vehanen liimaa tyylikkäästi Hospeltin laukauksen. Ja näin se tietää sitä, että kolmannet vetäjät ensi alkuun. No niin, nuori mies, näytähän sitten. Oli jo halua vetää Latvia ottelussa rankkari. Ja nyt sitten 19-vuotias Mikael Granlund. Hieno ottelu jälleen. Näytähän Mikke sitten, mistä mies on tehty, mistä nuori mies on tehty. Pistä kiekko häkkiin, lähtee kuljettamaan ja katsotaan, mikä on Granlundin ratkaisu. Nostakaa kädet ylös kotikatsomossa. Tässä on mies, joka laittaa sellaisen rankkarin pesään, että alta pois. Hän vie täysin Endrasin muualle, toiselle kentälle. Se ei välttämättä riitä vielä, mutta katsokaa tämän taiturimaisen nuoren miehen otteita. Mihal Wolf ja Vehanen ottaa kiinni ja Suomi voittaa. Wolf nostaa häkkiin. Vetää Vehasen aivan jäihin ja nostaa häkkiin. Tästä jatketaan. 2-2. 2-2 ovat. Onpa kovia rankkarien vetäjä. Katsokaa Wolffia vielä. Vetää Vehasen täysin jäihin. Ja sitten vuoren varma viimeistelymaalin kattoon. Ja sitten mennään yksi yhtä vastaan. Eli yksi kerrallaan. Ja nyt vaihtuu myöskin vetovuoro. Saksa aloittaa saman tien. Olisiko niin, että komennetaan Granlund vetämään Suomelta ensin? Katsotaan sitten, kuka vetää Saksalta. Patrick Reimer, edellinen veto suoraan yläpörsään. Nyt tulee sitten Reimer, mikä on nyt ratkaisu! Ja Reimer nostaa yli maalin, Vehanen kestää. Reimer nostaa, taitaa torjunnan kautta nostaa yli maalin ja Vehanen kestää. Ja sitten, kun vielä kerran näette, kyllä siinä Vehanen on hyvin mukana. Ja Suomen joukkueen kapteenille Mikko Koivulle pistetään avaimet kouraan. Ja Mikko, köönä avain lukkoon. Käännä sitä kunnolla ja pistä kiekko maaliin. Ja Suomelle tästä voitto. Koivu vastaa Denis Endras. Koivu ja nostaa sinne. Ja Suomi voittaa. Mikko Koivu lataa rystypuolelta niin, että häkki värisee. Ja Suomi ottaa todella arvokkaan voiton. Se tulee monien vaikeiden vaiheiden jälkeen. Maalivahti vaihdon jälkeen. Kahden maalin takaisemasta tasoihin. Maalin takaisemasta tasoihin. Ja sitten rangaistuslaukaus kilpailulla. Kaksi arvokasta pistettä Suomen joukkueelle. Ne saattavat olla todella arvokkaat pisteet, koska Suomi nousee 5 pisteeseen vielä kerran. Nauttikaa tästä Koivun ilmiömäisen komeasta ratkaisusta. Rystypuolen harhautus ja maalin kattoon. Ja sinne menee. Ja tällä tavalla sitten Suomi voittaa rankkarikisan. Nousee siis 5 pisteeseen. Nousee 5 pisteeseen.